Joo, tässä pätkässä mulla on menossa niin täsmävertikaalia vetele ja siinä näette, kun minä perruutan koko ajan veneellä ja kaiusta samalla seuraan. Minä näin siinä, kun minä olin tulossa tuohon paikalle, niin näin kaaren ja lähdin sitten perruuttamaan takaisinpäin ja sieltäpä se sitten tärppi tullekin ja ruokakalan kokoinen kuha tuli, että täsmänä voipi niin isoja kuin pieniäkin, että se ottaa ihan jotkut kalastaa pelkästään isoja ja näin, mutta itse koettelen aina kaikkia mahdollisia kaloja, mitä vain sattuu alla näkymään, kun tuolla pyörii vesillä. Joo, siellä minä olen ropsot hommissa tuossa ja heittelemään tuosta kohteeseen. Ja tuossa muistetaan se, että annettava luo pohja. Sitten lähdetään nypyttää. Puhilio tuua ja nypytellä ja ihan tuua, anna tuohon venneen viereen asti, että monesti lyö tuosta venneen vierestä. Sieltä. Ihan löi tuosta, niin ei ollut metrimatko, niin hummatti. Näköjään vei samalla tuo, minä ihmettelin, että vetikö tosiaan nää pikkukuha, niin 17 sentin viehe, niin se on irronnut näköjään tuo viehe. Se lasketaan takaisin. Laitetaan tuommoinen 17 sentin saira, tuommoinen muiku. Luonnollinen väri toimii aika hyvin. Nyt tumahti. Pidetään tiukkana koko ajan. Niin. On hyvin kiinni. Kahtokkeepa ne. Siitä otin väliin heittelemällä, niin Ole komia kaveri. Ja furiolla 13 sentti. Sieltä on tulossa tuossa. Kyllähän keskikoko on hyvä. Rupesin isälle näyttämään malliheittoa tuossa. Ehtin mä sopivata väriä, niin sieltä iski sitten kalaa. Katsotaanpas nyt. Tässä tämä kalastus on vaan yllätyksiä täällä. Sieltä tullo. Aamu ensimmäinen kihaus.
No ei oo pahan kokoinen. On komia kuhaa tuossa kerran. Siinä on 17 sentin saira tuas, mihinkä otti. Sieltä! Ottihan se sieltä. Tässä tullaan semmonen yksi pointti. Elikkä väriä saa vaihtoa kuhalle, niin kannattaa aktiivisesti vaihtoa. Välillä syönti hiljennöä näin, niin aina vain uutta väriä. Nyt mulla on tuossa tuo semmonen porkkanavärinen vihreä oranssi sairaja. Tässä oli ehkä joku 15,5 tunnin tauko. Ei mitään, tuossa sitten vaihteli väriä. Tuas löytyi porkkanavärinen, mihinkä otti. Niin aktiivisesti muistettava väriä vaihto, niin sieltä niitä tullu. Sitten tulikin tehtyä tuossa toinen reissu, niin eri järvelle, ja sieltä on tarkoitus lähteä ehtimään kaloja ja sieltähän löytyikin sitten 4 tunnin ehtimisen jälkeen niin ahvenia. Ahven paikka ja parikin semmoista spottia ja vähän tähän katsomaan, että mitä tapahtuu. Nyt tää löytyy paikka, kun makkaraa tulille tultiin, niin... Tässä on joku istua tulilla ja onkia. Istua tulilla ja onkia. Hirvetää möllykkätä. Sieltä tullaan seuraava. Isä! Sieltä taas tullaan möllykkätä. Haaven piru tuas. Pääs yllättämään. Tulee ihan sieltä nyt. Kihaakin. Haakiko teillä tuas häiriköitä? Elikkä nyt löytyy hyvä avepaikka. Mulla on ropsotti ja isällä on perinteinen jiki. Nyt on kiinni. Ja hyvältä vaikuttaa. On hyvän kokona on se. Oh. Ropsotilla. Ja noin ison sairaan ottaa. Oh. Oi, ai, ai, ai. Onpa kunnon möllykkä.
sato. Voi hyvä isä seittää. Penne alla. Siellä isä kato venne alla näitä. Niinkö? Sen kun vaan nostelin. Joo, siinä käytiin uusi Ahvenjärvi kahtomassa ja kyllä sitä muutama kilo tuli ja on keskikoko on mylläkkätä, on mylläkkätä. Isson sairaaloja kuule. Ropsottinen ja isällä on perinteinen. Kummallakin tyylillä ja semmonen Uudenjärven tutkiminen oli siinä ja ei muuta kuin luottaa seuraavassa jaksossa ja pistähän sitten peukkua videolla, jos jakso oli hyvä, mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelle.